kautta kiellä. Kuka aloittaa? Eikö se pidä aina aloittaa sen, joka siihen on? Ei, kyllä tässä kannattaa vähän taktikoida sitä, että saa linjoja. Paras puttaa ja viimeisen näkee eniten, mitä pallo käyttäytyy. Onko se Texas Scramblen pelimuodon sallinta? No se on säännöstäkin. Meillä nyt salli. Meillä on loman viimeinen päivä ja nautit. Pistä vaan menee siitä. Katsokohan menee kaikki. Siitä jos laitat hiljaa sinun, että valkoisen roskan piirre. Noin paljon se kiertää. Lavasta ihan suoraan. Vetää sieltä aika. Tippuu aika jyrkästi.